tehdään sitten erilaiset sohojokauhat. Eli nyt mä porasin reijän tällä akkukone kairalla, se on 180 milliä. Näille isoimmille avannoille, mitä käytetään esimerkiksi kaikuluotain pilikinnässä, taikka sitten jos mennään ismetekalastusta tai verkkojen kanssa haluaa touhata, niin on tää 160 millinen. Elikkä saadaan käytännössä kahdella kauhasulla avanto tyhjäksi. Elikkä 160 milliä halkasia. Tää on kestävää muovia, kestää pakkasta, siinä on metallinen alumiinivarsi. Elikkä isoille reijille 160 milliä. Paras kaveri tän 180 millisen kairan kanssa. Sitten kun on keskikokoinen kaira tai haluu semmoista yleissohjokauhaa, niin tässä on puuvarttinen malli, missä on sitten metallinen tää kärki. Tällä saadaan reikä puhtaaksi. Sitten kun tää on metallinen, niin tää ei mene rikki. Sillä voidaan vähän hakata jääreunoja. Pikkasen raapii vähän enemmän, niin se ei mene rikki. Elikkä tosi kestävä ja tukeva. Semmoiseen peruspilkintää, kun käytetään 110-150 millisiä kairoja. Ja sitten on tää ihan pienin puuvartinen metalli kauhalla oleva malli. Elikkä pienimpäänkin avantoon sitten mahtuu tämä. Mutta näistä kolmesta voi valita. Tämmönen muovinen malli löytyy sitten myös yksi pienempi koko. Mut ihan sen käyttötilanteen mukaan isoon reikään tää 160 millinen ja sitten tästä pienempi tai keskikokoinen. Mutta tää tarvitaan silloin kun me halutaan, ettei se sohjo jää tähän avannon reunaan. Joskus se sitten hyytää ja jäätää tämän pinnan, niin se voidaan sitten putsata siinä pilkinnän ohessa. Perustarvike pilkkijäille.